No niin, eli mä olen tosiaan Talvenkorven Heidi ja tulen Tuusulan kunnasta ja Jussi tulee tuolta Turun seudulta. Hyvä. Mutta tätä slaidia en nyt paremmin käy läpi, koska tätä jo aamulla avattiin, mutta tämä on ollut meillä viime viikolla myös tässä mukana, tai viime kerralla, niin se on myös nyt tässä slaidishowssa. Mutta ajatuksena se, että samanlaiset haasteet varmasti, mitä muilla työryhmillä on ollut, niin aikataulu on rajallinen, mutta olemme päässeet hyvin eteenpäin mielestämme tässä vertikaalisen integraation teeman ympärillä. Eli tässä on niitä näkemyksiä, mitä meillä on noussut esiin tässä vertikaalisessa integraatiossa. Eli pääasiallisesti ehkä ajatellaan niin, että vertikaalinen integraatio tulee olemaan enemmän semmoista toimintakulttuurellista muutosta asiakastyössä. Eli ajatus siitä, että asiakkaan etu tulee olla keskiössä, kun me mietitään asiakkaiden palveluja. Ja vähän samaa mitä tuossa aamulla puhuttiin, niin tämä lapsilähtöisyys, niin kyllä se on meidän niin kuin työryhmässä paljon meitä puhuttanut. Ja sitten taas ehkä tämmöinen yksi tärkeä teema on myös just tämä moniammatillisuus, mitä kautta on tullut sitten se ajatus, että auttaminen olisi mahdollisimman monipuolista ja sitten mahdollisimman niin kuin aikaista, aikaisemmassa vaiheessa tapahtuvaa. Eli ajatus siitä, että ei niin päin välttämättä, että erityistaso tukee pelkästään perustasoa, myös perustaso tukee erityistasoa. Eli äsken viitattiin siihen tiedon kasautumiseen, niin se on myös meidän niin kuin yksi teema ollut, että ajatuksena siitä, että perustasolla on paljon tietoa lasten ja perheiden tilanteesta, niin semmoinen lähettämisen kulttuuri, mikä meillä tällä hetkellä ehkä vallalla on, niin on vaikeuttanut monesti sitä, että tulee uusia arviointeja niin kuin arviointien perään ja tieto jää sitten sinne niin kuin peruspalveluihin. Ja yhteistä kieltä ollaan juuri äsken, oli sama teema, että kyllä tämä on, kun moniammatillisesti myös työryhmässä toimitaan, niin meillä on erilaisia taustoja, mistä me tullaan. Ja tuosta viimeisestä osasta ehkä jo vähän mainitsinkin. Ja yksi haaste on varmasti se, että vertikaalinen integraatio tässä sosiaalihuollon kentässä, ainakin itse koen sen niin, että meillä ei ole niin selkeää juurtunutta käytäntöä, mikä on peruspalvelua, mikä erityis- ja mitä vaativaa tasoa. Ja että se haastaa meitä siihen, että mitä palveluja me ollaan oikeasti nyt integroimassa. Ja mutta että se ajatus on tietysti just mitä äsken tuossa jo sanoinkin, että omalla tavallaan asiakkuuksia ei pitäisi olla aina uusia, että asiakkailla ei tarvitsisi olla niin montaa eri uutta asiakkuutta, että meidän tämänhetkinen lastensuojelu on hyvin pirstoitunutta, jolloin se ei tue semmoista niin kuin asiakaslähtöistä niin kuin toimintamallia. Tämä on ehkä semmoinen myös henkilökohtainen ajatus. Mutta ja se, että mä itse olen huomannut, että olen pohtinut paljon sitä, että me ollaan pieni kunta Tuusula, mistä minä tulen, ja meillä tehdään niin kuin tätä perheiden sosiaalityötä ja lastensuojelun sosiaalityötä hyvin tiiviinä yhteistyönä, niin se mua ehkä itseään niin kuin mietityttää tulevaisuudessa, että niin kuin, tuleeko tämmöiset niin kuin isot maakuntarakenteet sit rikkomaan sitä, koska meillä itse koen niin, että ollaan pidetty sitä ajatusta jo nyt voimassa, että asiakkailla ei olisi vaihtuvia työntekijöitä, ja siksi meillä on esimerkiksi tämmöiset erityissosiaaliohjaajat, jotka pyrkii niin kuin toimimaan pitkäkestoisesti asiakkaiden niin kuin asiassa mukana. Mutta joo. No niin, mä lastenlääkäriä esitän nyt lastenlääkärin näkökulmia ja heitä tähän muutamia semmoisia, mitkä lastenlääkärikunnassa on noussut pintaan. Lastenlääkärithän ei täällä kauheasti koko tässä Lapessa niin kuin sillä lailla näy. Me ollaan huomattu sen alusta asti ja ollaan tyydytty rooliimme, koska meillä on aika selkeä tämä integraatio. Meillä on perusterveydenhuolto ja erityistaso, vaativa ervataso ja niin edelleen, niin kuin tuossa näkyy, ja se on myöskin lastenpsykiatriassa, nuorisopsykiatriassa varsin hyvin nämä eri tasot, ja sillä lailla tämä integraatioasia on niin kuin tietyllä tavalla
nyt ollut helppoa ja aika selvää. Mutta että nyt sitä kehittyvää mallia, niin tämä nyt on esimerkki, jonka mä toin Turusta, mitä me ollaan nyt jo tehty ja aiotaan tätä voimistaa. Tässä on niin kuin se keskeinen kysymys, että tämä jalkautuminen, eli säilyy tämä napanuora, noin nuolet tuolla, että nämä ei tule olemaan nämä erikoislääkärit, nyt tässä tapauksessa lastenlääkärit, lastenpsykiatrit, nuorisopsykiatrit, niin eivät tulisi olemaan näissä lähipalvelukeskuksissa tai perhekeskuksissa hallinnollisesti, vaan ne tulee sieltä erikoissairaanhoidosta, jalkautuvat ja säilytetään se napanuora pinta sinne omaan ikään kuin kotipesään. Mutta tämä myöskin meidän mallin mukaan niin ei ole sitä, että menee lähipalvelukeskukseen, niin pitää vastaanottoa ja siis ikään kuin siirretään vaan se vastaanotto sinne lähemmäs, vaan me ollaan kyllä tehty vahvasti tämmöistä integroivaa mallia, konsultatiivista mallia kouluissa, lastensuojelussa ja muualla, että on ihan toisella, tämmöistä niin kuin toimintaa ei tällä hetkellä vielä oikein ole, ja me rakennetaan sitä, pilotoidaan tämän 2 vuoden lapea aikana ja satsataan siihen maakunnallisesti tähän pilottiin, eikä tule laskuttamaan kunnilta tästä toiminnasta mitään näille erikoistuville tai näille erikoislääkäreille, niin ollaan sovittu tämä toimenkuva, koska me saatiin tämä resurssi Salon synnytysten säästöstä ja lastenosaston lakkautuksesta ja päivystyksen lopettamisesta Salossa. Me saadaan nyt se raha käyttää niin kuin uuteen lasten hyväksi tehtävään toimintaan, joka oli erittäin viisas päätös poliitikoilta. Eli kehitetään tämän tyyppistä ja samanlaista on, tiedän, monessa paikassa Helsingissä on lastenpsykiatriassa, nuorisopsykiatriassa, ei tämä mitenkään sillä lailla ainutlaatuinen ole. Mutta että tämä on siis, tämä napanuora on se, niin kuin se kriittinen kysymys, että pidetään se yhteys, se integraatio todella olemassa. Sitten mä nostin nyt pöydälle tämän kysymyksen, vaikka me ei nyt tässä sotea suunnitella, mutta kyllä nyt sotea kohti mennään, ja kun puhutaan integraatiosta ja horisontaalisesta integraatiosta, niin pakko on niin kuin tuoda tämä rajapinta ja ottaa se niin kuin keskustelun alle. Nämä on tämmöisiä mun heittämiä juttuja nyt tähän ja lastenlääkäreiden muidenkin, että tämä ei ole millään lailla valmis, mutta että tässä on niin kuin se vähän niitä ongelmia. Eli se yksi kysymys on se, että missä sairaat, siis somaattisesti sairaat lapset, korvatuhdukset, astmat ja niiden, missä ne hoidetaan, kuka ne hoitaa, mikä on tämä perhekeskus, vai onko ne jotain yhtiöitä, mitä ne on. Niin sitä meidän, kun me ajatellaan horisontaalista integraatioa, niin meidän pitäisi niin kuin alkaa sitä vähän jo hahmotella, mikä on se lasten etu, eikä organisaatioiden etu. Mikä on se oikeasti alueellisesti lasten etu siinä asiassa? Mennään sitten eteenpäin. Mä piirsin tämmöisen kuvan, eli toi keltainen viiva on se, että mihin se sijoittuu, toi keltainen viiva. Onko se perhekeskus, tätä palvelulaitoksen toimintaa tykkänään, vai onko perhekeskuksen tuossa vihreässä päässä, niin onko siellä nyt sitten, hoidetaanko siellä esimerkiksi nyt lasten korvatulehduksia? Ja miten tämä kilpailujuttu, että jos on siis yhtiö, onko se lapsia hoitava yhtiö pelkästään, siis lasten oma tiimi tyyppisesti, vai onko se nykyisen kaltainen terveyskeskus, jossa lapset hoidetaan sitten siellä aikuisten, siis yleislääkärit hoitavat aikuisia ja lapsia. Mikä tämä malli tulee olemaan ja miten tämä horisontaalisesti integroidaan. Et nyt tämä, mikä on tuossa punaisella, niin tämä oli se äskeinen, mitä mä tuossa jo näytin. Se on niin kuin tietyllä tavalla aika selvää, mutta yksi kysymys on esimerkiksi, että onko nyt järkeä eriyttää sillä tavalla, kun se nyt on, niin tämä preventiivinen neuvolatyö ja sitten tämä lasten muu hoito. Samanlaista osaamista se vaatii. Eli olemmeko tekemässä lapsille omaa terveydenhuoltoa? Sitä asiaa pitäisi keskustella. Ja siinäkin varmasti alueellisesti tulee olemaan eroja. Mutta tämä kohta on sellainen, että ennen kuin tähän tulee kunnon määrittelyjä, niin aika vaikea on miettiä tätä integraatioa, koska sitten tämä kilpailutus, jos se vielä äärimmilleen, niin se on niin kuin selkeästi integraatio vastaista toimintaa. Ja se täytyy vain niin kuin puhua selväksi ja miettiä lasten kannalta. Ja mä ehdottaisin, että lasten kohdalla tehtäisiin jotain pilotteja. Että STM päättäisi pilotoida lapsilla tätä kilpailutusasiaa. Ja niin, että nähdään pilottien kautta toimii, kun se voi toimia monta kohtaa, jossa se kilpailutus voi olla ihan hyvä juttu, mutta että ei siitä saa tulla itseisarvo. Ja musta niin kun
nyt tässä LAPE-hankkeen myötä niin me voitaisiin todella luoda semmoisia pilotteja aikaiseksi tähän maahan. Sitten toinen, mä hyppään nämä yli tuota, tämä on oikeastaan sama asia, mutta tämä viimeinen, jonka otin nyt myöskin provokatiivisesti tässä esiin, on tämä, jota nyt lehdistössäkin olemme keskustelleet. Eli jos mietitään horisontaalista integraatioa, niin on ihan keskeistä, mitä tapahtuu tässä sisotessa. Siis mikä on se sivistystoimen ja soten välinen juttu. Ja me voidaan ummistaa siltä silmiä ja ajatella, että ei sitä ongelmaa ole. Se ongelma on ja siihen ei ole ihan hyvää ratkaisua. Kaikki ratkaisut on jollain lailla huonoja jonnekin päin. Nyt pitäisi vaan katsoa jälleen mun mielestä lapsen vinkkelistä, koululaisen vinkkelistä, mikä on siitä koululaiselle paras. Ettei se putoa tähän organisatoriseen kuiluun. Ja nyt lastenlääkärit on ottanut aika vahvan kannan siihen ja tuodaan sitä lehdistössä ja muutenkin. Ja sen takia toin sen nyt tähänkin, että me nähdään, että sitten kuitenkin tämä oppilas- ja opiskelijahuoltolainkin mukaan, niin tämä on yhteneväinen toiminta, tämä psykologien ja kuraattorien ja kouluterveydenhoitajan ja koululääkärin. Se on yksi kokonaisuus. Yhtään vähättelemättä tätä opettaja-integraatiokysymystä ja yhteisöllisiä kehittämistarpeita. Mutta toi on kuitenkin jo lainsäädännöllisesti yhteneväinen kokonaisuus. Jos me vedetään siihen se kunnan ja maakunnan raja, eri järjestelmiä pahimmassa tapauksessa, kunnat ovat itsenäisiä, tekevät erilaisia päätöksiä, psykologit, kuraattorit eivät ehkä saa samanlaista vertaistukea kuin jos he olisivat isossa maakunnassa töissä. Et siinä on paljon niinku etuja myöskin, ja tämä pitäisi keskustella. En mä sano, että näin pitäisi tehdä. Lastenlääkärit on tätä mieltä, mutta tämä on nyt vain, mä halusin ottaa sen niinku keskustelun alle nyt, ettei vaan kävisi niin, että se raja tulee johonkin väärään paikkaan, joka ei olisi lasten etu. Nopeasti vaan summa summarum, mitä Jussi tässä puhui ja mitä minä puhuin, niin meillä on paljon erilaisia ajatuksia, tulemme erilaisista lähtökohdista, mutta että vertikaalisessa integraatiossa kuitenkin pyrimme siihen, että me saisimme tuotettua tämmöisiä yhteisiä toimintamalleja, mitä se sitten niin kuin tulisi olemaan, kun olemme uudessa järjestelmässä ja minkälaisia millä tavoin ja mitä reittejä ja millaisissa kombinaatioissa tämmöinen vertikaalinen tuki tulee sinne perustasolle ja toisinpäin. Ja erilaisia menetelmiä pyrimme sitten vähän avaamaan. Se tulisi olemaan lopputulos. Kiitos. Joo, kiitoksia. Tässä esityksessä kyllä avattiin ihan Pandoran lipas, mutta meillä on mahdollista nyt ihan kaikista niistä kysymyksistä käydä keskustelua. Annan yhden puheenvuoron, mutta totean kyllä ensin sen verran näin STM:n vinkkelistä, että kaikki tiedämme, että valinnanvapausasia ei ole vielä ratkaistu, mutta me yritämme viedä eteenpäin ajatusta, että tämän LAPEn puitteissa, että tämän kärkihankkeen kokonaisuuksien kehittämiselle annettaisiin aikaa ja tilaa, mutta näitä ei ole vielä päätetty. Ja toiseksi on myös tähän opiskeluhuollon palveluihin lähinnä, että sitähän on kyllä linjattu STM ja OKM ovat linjanneet, että sote-palvelut siirtyvät maakunnan järjestettäviksi. Ja tästä on olemassa ministeri Rehulan kirjallinen vastaus kirjalliseen kysymykseen. Mutta tiedämme toki, että keskustelun aallot käyvät siitä huolimatta. Mutta nyt kannattaisi kyllä ottaa kantaa 9.11. loppuun tämä lausunnonantoaika. Eli se yksi, kuka käyttää tämän yhden. Joo, kiitos. Ja minusta tuo on hirveän tärkeä kysymys, tuo, mitä Mertsola nosti esille. Mä oon itse turkulaisen ison peruskoulun rehtori ja mä toivoisin, että kokonaisuudessa tässä LAPEn muutoksessa muistettaisiin myös se koulun asiantuntijuus, koska se lapsi on usein siellä koulussa monta tuntia päivässä, eli ne aikuiskontakti löytyy sieltä, ja usein koulu on nimenomaan se lähettävä taho, joka huomaa ehkä tiettyjä haasteita, ongelmia, niin sen jälkeen, kun se lapsi lähtee meidän käsistä, niin me ei oikeastaan tiedetä enää myöskään sinne päin, että pitäisi miettiä, että tieto kulkisi niin kuin joka suuntaan, ja ottaa huomioon myöskin se, että se koulun ja opetushenkilön osaaminen myöskin sieltä. Kyllä. Kiitos, tämä oli hyvä puheenvuoro. Ilman muuta tätä yhteistyötä on ilman muuta niin kuin
parannettava. Se on ihan selvä ja sehän on tämän oppilas- ja opiskelijahuoltolain idea. Ja tässä on tarkoitus tehdä työtä myös LAPE-kärkihankkeessa. Saanko nopeasti vastata? Siis ilman muuta sitä toimintaa ei pidä viedä pois koulusta. Ei. Tämä kaikki pitää olla kouluissa. Siitä ei ole kysymys ollenkaan. Kysymys on siitä, että kuka palkan maksaa ja ettei tule sellaista organisaatorista. Kaikki tämä täytyy olla kouluissa. Ja nimenomaan sinne kouluihin pitää nyt tehdä tätä jalkautuvaa erityistä tietoa viedä sinne, ettei sitä tarvitse sitä lasta koskaan lähettää edes sieltä koululääkäriltä eteenpäin. Et lähettämisen kulttuurista luovutaan. Niin siitä tässä on niin syvemmältä on kysymys. Joo, kiitos. No niin, ja sitten vielä yksi raportti.